Hyvää huomenta Suomi. Täällä ollaan tanssistudiolla jo näin aamusta heti aloittelemassa päivää. Vähän venytellään ja sitten vähän liikutaan. Jokainen jäsen saadaan vähän niin kuin virkoamaan tähän tulevaan viikkoon. Ja on hyvä pyöritellä vähän näitä ranteita ja sormia, että löytyy sit sitä näppäryyttä sinne vaaliurnille. Mikähän numero sinne nyt sitten tulisi laittaa. Hei hei!